Se on kyllä hirveä paikka. Niin. Missä toisille mä en ole semmoinen. Mutta Virpi sanoi, että kannattaa katsoa hampaat, ettei mitään yllättävää. Niin on se hyvä kyllä. Sulla ei ole mitään kipuja kuitenkaan. Ei ole varsinaisesti, mutta että mitään kuoliota tai mitään niin, pääse sitten syntymään. Se on ihan hyvä. Taakse lailla. Tota noin. No niin. No mites se on se avioelämä sujunut nyt tuoreella parilla? Ihan kivaa. Hyvin on mennyt. Nostaan. No se on kiva. Avatko vähän enemmän? Mä pääsen tonne alakertaan katsastaa. Joo, ei täällä mitään isompia ole. Siellä on yksi pikkuinen reikä poskihampaassa, mutta se me tehdään paikataan ensi kerralla, kun tehdään vielä semmoinen perusteellisempi tarkistus. Niin, nyt ei porata sitä. Ei porata tällä kertaa ollenkaan. Ensi kerralla porataan pikkusen, mutta se ei takuulla satu. Okei, no, eikä mitään kuoliota. Ei siellä mitään kuoliota. Selvä. Ole hyvä, no se ylös. Sä voit maksaa tuohon kassaan, kun sä lähdet. Se on 270 markkaa tää perusmaksu. 270 markkaa? Mm. Aika paljon minusta tarkastuksessa. No, onhan se vähän, mutta... Oho. No, tavataan naisten merkeissä sitten.